Tappara just Tapola, onneksi olkoon ennen kaikkea. Ja näin aluksi voitosta Iskuarenasta Tappara haki tänään pelikansasta pisteet maaleihin 4-3. Nousujohtainen peli Tapparalta, miten sitä näet tämän illan? No se on juurikin näin, että alkuun pelikans oli vahva ja teki maalit. Ei he nyt hirveästi paikkoja saanut, mutta oli tosi tehokas noissa paikoissa. Ja tuntui, että me oltiin vähän semmoinen, hutiloitiin vähän kiekon kanssa ja kaiken näköistä tapahtui. Ja missään nimessä ei oltu niin kuin parhaimmillaan. Mutta sitten saatiin nousujohteisesti aikaan tärkeä maali siihen. Se 2-1 maali oli tärkeä meille ja sitä kautta kolmanteen erään. Ja sitten ylivoimamaali oli iso maali ja heti sitten perään, niin sitä kautta maalit riitti tänään voittoon. Niin toisen erän loppuun puukoppimaali siihen tasoihin ja kolmannen erän alkajaisiksi vähän pelikansalle luuta kurkkuun ja kotijoukkue takaa jo asemaa. Lopussa mennessä kuitenkin menee vielä vähän jänneksi. No kyllä ja kyllä pelikansa kovaa painon päälle siinä ja sai hyviä paikkoja. Heljanko oli siinä kyllä loistava tuossa lopussa ja hän tavallaan sitten piti vielä sen maalin puhtaana siinä hetkessä, kun Pelso sai monta paikkaa. Kristian Kuusala omassa pelaajahaastattelussaan sanoi, että tyylipisteitä ei jaeta, vaan näitä maalin pelejä nämä täytyy osata voittaa. Nyt Tappara osaa ne voittaa. No kyllä me ollaan välillä pelattu tosi hyvin ja hävitty ja tämä on tämmöistä tämä jääkiekko, että joskus et pelaa ihan niin hyvin ja voitat ja se tietysti tässä on pääasiassa tässä ammattiurheilussa, että pyritään löytää keino voittaa ja tänään se löydettiin. Onneksi olkoon vielä voitosta ja kiitos. Kiitos. Pelikansi Tommi Nimelä, pelikansi hurja taistelu ei tänäänkään kuitenkaan tuonut sitten loppujen lopuksi pisteitä. Alku hyvä, Tappara isi kuitenkin kirveleviä osumia. Toisen erän loppuun koppimaali ja heti kolmannen erän alkuun kirvelevä takaisku, kun joukkue siirtyy johtoon. Minkälainen peli-ilta sun mielestä Iskuarenassa tänään nähtiin? Meidän joukkue pelasi erinomaisen jääkiekko-ottelun oikeastaan 38 minuuttia ja sitten viimeisen 8 minuuttia. Mitä se tekee? 46 minuuttia. Että varsinkin meidän nuoriso-osasto, niin kyllä mahtavaa peliä pystyvät pelaamaan parhaimmillaan. Ja on hieno nähdä, että sieltä kasvaa uusia jätkiä tähän. Et enemmän pitää nyt katsoa tällä hetkellä vähän meidän kokeneempien jätkien perään. Mutta iso asia tässä on, että joukkueena yritetään kasvaa ja joukkueena yritetään löytää niitä keinoja, millä me pelattaisiin paremmin. Ja tänään maali edusta puolustaminen, ikävä kyllä. Oli se meidän akilleen kantapää, että siellä meillä oli vaikeuksia ja toi kolmannen erän alku, niin se lamaannutti meidät hetkeksi aikaa, että siitä hävisi vähän niin kuin kaikki 4 minuutiksi, mutta sitten sieltä löytyi sit lisää ja sitten noi jollain asteella mun mielestä erikoiset boksit tuohon kolmanteen erään, ne vähän sitten katkasi sitä hyvää vaihetta, mutta niin saatiin loppurutistus. Onnittelut Tapparalle voitosta, he oli tänään maalin verran parempia, meidän pitää löytää keinoja olla puolestaan torstaina parempia. Niin kyllä tämmöiset tappiot varmasti myös kasvattaa kuitenkin myös, ja myös se, että niin kuin sanoit, ei taivuttu, vaan pelikansa ei taipunut, vaan lopussa tuli vielä vahvasti, niin varmasti se lyö lisää uskoa siihen, että seuraavassa pelissä ollaan entistä vahvempia. No joo, ehdottomasti, että kyllähän tässä ollaan, tässä päästäisiin siitä tuloksista pois edelleen, että liikaa se tulos ohjaa, ja tällä hetkellä se näkyy sitten siinä ylimääräisenä puristuksena, varsinkin noissa kolmansissa erissä. Että meidän pitää löytää taas se rauha siihen toimintaan, että tehdään vaan parempaa suoritusta ja löydetään sitä kautta niitä keinoja, niin myöskin se tulos tulee sitten. Sitä lähdetään hakemaan seuraavan kerran torstaina. Kiitoksia. Kiitos.